Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Matafea Krisse. Siinä puhuminen. Nyt alkaa. Teillä ei oo mitään mahdollisuuksia pärjätä meidän mukalle. Saatana jotkut vitun robinitkin alkaa meille urpimaan. Vittu tyynepuustinenkin hakkaisee ja ihan vitun helposti. Ei vittu. Et tää on tällaista. Jos se halu turpaansa, niin ei mitään rajaa. Jos se halu turpaa. Vittu. Tää tullaan. Tyylipuustinen tulee. On siellä. Tosi hauskaa. Niin, katsokaa. Täällä on siis bileet. Täällä on naisia. Ei helvetti. Jos Robin alkaa meille, tästä tulee vähän epic pottia, mutta ei se ole mitään väliä. Voi vittu. Satana. Voi vittu. Täällä on. Ei tää nyt vielä oo. Älä nyt.